Ja mä tapasin tämmösen kamikatsen mummon tuossa. Hän oli tullut päiviä päättämään tuohon Sokoksen, tieks, rullaportaisiin. Juuri ennen mua, tieks, niin, tulee siihen mun eteen rullaportaisiin aika jyrkällä sikanilla, koska hän lähtee heti kaatumaan. Ja onneksi mä oon vanha jalkapallomaalivahti. Mulla on helvetin nopeat reflekset, niin nappasin mummon lennosta kiinni ja jotenkin vanhoilla refleksillä. Sinne pistin, tieks, muiden perunoiden kanssa vihanneshyllylle se. No, ei mä oikeesti potkisi. Se on tarkempi kuin heittää tosta nyt. Mut miettikää, miten huonosti siinä olisi voinut käydä. Siis juman, rullaportaat on ihan hemmeti terävät, tiettekö, ja jyrkät. Ja sit kun se pääsee sinne alas, kun se vetää sitä porrasta sisään, kun vanhalla ihmisellä on välillä aika irtonainen se ihminen. Se olisi voinut imuroida koko mummon sisänsä, tiettekö.